Okei. No niin, nyt pakataan. Mä nyt toivon, että mä en flashaa ketään, mutta en mä varmaan. Nyt pitää pakata, koska mä en huomenna Airistoon. Mä en tiedä yhtään missä se on, jossain Turun lähellä. Siis, mä voin näyttää, missä mun reppu on. Mä pakkaan tähän mun kauniiseen reppuun. Mulla on heijastin, vau. Mä nyt en siis löytänyt mun hammasharjaa. Mä löysin, kun mä siinä on, mulla ja mun siskolla on samanlaista, jos näistä syystä, niin mä en tiedä kumpi on mun. Mä nyt siis en... nyt mä otan mun hiukset tälleen hienosti. Täällä on pohta tälleen kuulit tästä. Anyways, astun mun vyön päälle. Mä tarvitsen vanulappuja. Kuinka monta yötä mä oon siellä? Mä oon siellä 2, eli mä tarviin 4 vanulappua ja niitä korvapuikkoja, koska mä tarvitaan korvapuikkajuttuja, koska vähän niin kuin mun pitää aina laittaa mun eyelinerit hyvin, koska ne ei ole todellakaan symmetriset. Koska vähän niin kuin tein ne mä tein mun meikit uimahallin peilissä. What you looking at? Gray, mä tarvin tän salaman tähän, koska mä en muuten pärjää. Yeah! Sitten mä siis löysin, nyt mä tiedän mikä on siis mun hammasharja. Että don't worry guys. Mä siis en tiedä, että otanko mä jonkun näistä hajuvesistä vai en. Sillä mulla on myös tämä. Ja tota on enää puolet. Ehkä mä jätän tän. Tota enää puolet jäljellä. Mun pitää kohta ostaa uusi, semmonen Victoria's Secretin normaalissa siis. No niin, minkäs? Tätä mä en halua, koska tätä on tosi vähän mukana. Tätä on eiku... Tuosuuko tää isä hyvältä? Haista, tuosuuko tää hyvältä? Haista. Ja mä otan tän mukaan. Come here! Sitten mä mennä haistan tätä. Tarvitsen salaman. Seiskalokko tulee ihan mieleen tästä. Sitten tämmönen Lariven vanilja. Tästä on ihan mieleen kesä. Kesällä kävin joka päivä kirppiksellä ja pyöräilin, uin. Kirppikseltä mä ostin ton rinkulan. Oottakaps hetki. Sori, jos mun hiukset on vähän edessä. Mä ostin ton rinkulan ja ton ristin. Sit ton ristin. Mitä muuta? Pari sormusta ja pari muuta korua, mut ne on nyt kaikki. Iskällä, niin... Ette nyt näe niitä. Ai niin, iskällä on huoneen kivempi, mutta nyt mä oon äidillä. Ja mun näyttää tältä. Ei mitenkään maaginen. Sori, jos mä flashaan mun olkapäätä. Tässä on parempi paita. Anyways, enough japping. Tässä on rusetti. Tässä mulla on rips. Oho. Sitten mä haistan nyt tätä. En ota todellakaan. Mun tuli ihan mieleen mun yksi wannabe preppi TikTokki ja se on ihan hirveä. Mä tiedän se varmaan 5-luokalla. 5-6 kesällä. Hyi. No niin, sitten vielä tää, mitä mä käytin, minkä mä ostin 5-luokalla, onkaan tosi vahva ja tää korkki inisee. Tätä pois. Apua. Haistetaan. Okei, ehdoton ei. Nyt mulla on niin kuin tässä, te näette mun naaman, joko niin kuin tämä tai tämä. No, tämän käyttänyt väitän, koska tästä mulla on 1 tai 2 tyhjää purkkia. Käytin koko 7-luokan. Otetaan tää, täytyykö hyvältä? Tää on kyllä super vähän. Tätä ei löydy enää mistään, mutta tää on niin hyvä, tää joku domination juttu. Tästä mä tulee ihan liikaa mieleen kesä. Niin sori, jos tässä videossa tulee pitkä ja älkää mainitko mun lievästi sotkusta huonetta.
Aha. Mitä muuta mä tarviin? Mä en tiedä. Joo, sori näistä kovista äänistä. Että ei kantti kuunnella hirveän kovalla. Ellei mä nyt puuttele normaalisti, koska mä en koko ajan jaksa pitää mun mikistä kiinni. Eli täältä. Ainakin 3. Vielä 2, koska 5 tai 3 tai 7. Ja mä en halua käyttää 7, koska mä en halua käyttää näitä kaikkia. Anna loppuja. 1 yö. Mä tänään taas. Oh my god. Oot sä väkkiä nyt? Wow. Nyt tässä nähdään mun naamaa. Oh my god. 1. 2. 3. 4. Mitä pakkaa mun rasva? Ja mun... Hei, putsaa mun korvit. Oho! Let's clean my korvikset, joka on ehkä kivuliasta, ehkä ei. Jag vet inte. Musta muuttuu ruotsalainen. Mä osaan ruotsia. Crazy, I know. On peili. On peili vähän likainen, mut ihan sama. Ei, not my fault, että mä nyt vähän ehkä sotken mun eyelinerilla ympäri mun peiliä. Tuolla on Iisa, se kattoo puhelinta ja räppälää mun jotain tommoista lehtijuttua noista. Ne menee siis iskälle, koska äidillä mulla saa olla mitään leikit mun huoneessa. No can do. Mama, I have to do what mama says. Korvakorujen putsaamiseen, korvareikien putsaamiseen tarvitaan 2 vanupuikkua, 1 per korva. Ja sitten tämmöinen mahtava antiseptik. Mitä vittu sä katot? No niin, korvikset putsattu ja voin sanoa, että siihen tarvii vaan 1 vanupuikon. Mä vähän nyt luulin, että siihen tarvii 2. Boom! Mä otan tämänkin mukaan. Koska minä ottaa liikaa kuin liian vähän. Mä nyt en varmaan jaksa. Mä en jaksa. Kulmakarvasyöveri, mä en halua tästä tirasaa, koska en tiedä, jos se on triggeröi jotain vahingossa, jos en näitä, mä en pyydä. Mä melkein unohin huulirasvan. Tää on muuten hyvä tää pinkki Vaseline Rosy Lips. Oottako hetki, mä laitan sitä. Okei, hyvä. Mä en halua, että tää menee kokonaan kiinni, koska voin... No, nyt mä en tuu sit saamaan sitä auki välttämättä. Tää on varmaan ehkä kunnon läkkikuvakulma. Mutta... Back to this. Tietysti ette nyt näe mun naamaa, soin vaan, mutta mä en halua läkkää itseäni aivan liikaa. I need this, missä on asioita, joita minä tarvitsen, koska mä tarvitsen niitä. Onhan väärä vetskari. Se on tossa. Mä en pakkaa mun uikkaria vielä, koska se on vielä märkä, sama mun pyyhkeen kanssa. Mitä muuta mä tarvitsen? Alusvaatteet. Miten voi unohtaa alusvaatteet? Bro. Ette saa nähdä mun alusvaatteita, se on nyt vaan, mutta no. Mä haluan sukkia. No ei oo sukkia. Mä pyysin sukkia. On nää katsukat. Mä rakastan näitä, mitä nää nyt on. Adidas-sukkia. Ne on hyvät. Okei, siis mä sain nyt pakattua tonne kaikki. Mun reppu. Sieltä puuttuu vielä mun piirustusvihko, sitten kynä, jotain mitä mä vielä tarviin tänään. Ja tai huomenna aamulla. Niin, juu. Kiitos kun katsot aivan mahtavan pakkaamisvideon. Ei varmaan mitenkään hirveän kiinnosta, mutta mua nyt ei kiinnosta, mutta teen tästä silti.